Marlene Rantala ja Mira Puska, lämpimästi tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos. Kiitos. Te olette nyt molemmat toiminut yrittäjänä Kaamoskauneus-nimisessä yrityksessä Tovin. Ja tähän ilmeisesti liittyy molemmilla jonkinlainen haave. Haluatko vaikka Marlene aloittaa, että minkälaisesta haaveesta on kyse? No mulla on aina ollut semmoinen haave, kun mä oon kauneudenhoitoalalle lähtenyt, että mä haluaisin joskus oman liikkeen. Sitten mä oon pyöräyttänyt pari lasta, niin se on vähän lykkääntynyt, mutta sitten tarjoutui tämmöinen mahdollisuus, niin sitten se haave sieltä vähän sitten herätettiin uudestaan henki. Onko sulla, Mira, ollut samanlaista haavetta omasta yrityksestä? Niin kyllä, ja sitten justiin, kun mä oon opiskellut markkinointia tässä vuosien varrella, niin päästä näkemään, miten sitä oikeasti pystyisi hyödyntämään sitten, kun aloittaa aivan puhtaalta pöydältä. No niin, ja nyt teillä on yhteinen yritys. Niin miten te olette törmänneet toisiinne? No on itse asiassa törmätty tämän alan erässä toisessa työpaikassa, että on tutustuttu työn kautta. Niin sitten me ajateltiin, että se on myös hyvä lähtökohta, että me ollaan niin kuin työn kautta tutustuttu, niin tiedetään, tunnetaan jo toisen semmoinen työskentelytapa ja se niin kuin motivaatio ja vähän semmoinen myös millainen tyyppi toinen on töissä. Se oli aika semmoinen hyvä ja turvallinen lähtökohta. Joo, ties vähän mitä osti niin sanotusti. Niin. No ostamisesta puheen ollen kysehän on siis yrityskaupasta. Mm-hmm. Niin minkälainen tausta tässä teidän yrityksessä siis on? Me ostettiin yhden toisen kauneushoitolan liiketoiminta, joka oli ihan vähän vajaa 16 vuotta ehti sitten olla tuossa tällä samalla paikalla, missä mekin nyt toimitaan, niin sen liikkeen omistaja rupesi siis kaupittelemaan mulle, että hänellä ei riitä aika sille, kun hänellä on toisella paikkakunnalla toinen saman alan yritys, niin hän rupesi sitten mulle kaupittelemaan, että hänestä olisi kiva, jos haluaisin jatkaa. No oliko sulle sitten Mira heti ensimmäisenä mielessä, että kenet sä siihen kelkkaan otat, vai oliko sulla muitakin kandidaatteja? Ei, ei itse asiassa. Se vähän niin kuin vahinko. Niin. Että mä olin ensin vaan silleen, että tuntuu niin kuin työläältä ajatukselta, että mulla oli silloin Kuopus oli vielä niin kuin just vuoden, niin mä ajattelin, että ei. Ja sitten Mira vaan rupesi kerran töissä puhumaan, että hän on nyt päättänyt, että hän laittaa Seinäjoelle liikkeen ja verkkokaupan ja myymälän. Ja sitten mä olin vähän, mitä sä oot ajatellut, että mulla olisi sulle ehkä ehdotus. Ja sitten me ruvettiin pyörittelemään ajatuksia ja siitä se lähti sitten rullaamaan. Klikkasi kaikki ajatukset niin hienosti kohdelleensa, että siitä sitten lähti. Innostuiko sä heti Marlenen ajatuksesta vai oliko sulla vielä kytemässä semmoinen ihan oma yritys? Ei, kyllä mun mielestä se on kiva, että siinä on tukipilari niin kaverina mukana, että kaikkea ei tarvitse tehdä yksin. Ja se ideointi, koska siis se on ihan huippua, että sä voit laittaa toiselle viesti, että mulla on tämmöinen ajatus. Sitten on se, että ooo, ja sitten lähdetään muokkaamaan sitä pikkuhiljaa. Niin siis sehän on ihan huikeaa, että siinä on useampi. Sitten joo, tulee paljon parempi yleensä sit lopputuloksesta. Niin, kyllä. No miten kun te rupesitte kauppaa silloisen yrittäjän kanssa tekemään, niin saitteko te jostakin apua niihin järjestelyihin vai ihanko omin päin rupesitte sitten kauppaa vääntämään? No me saatiin apua itse asiassa Intoseinäjoesta, että ihan nimenomaan niin kuin sillä ajatuksella hakeuduttiin niin kuin sen liiketoimintakaupan tiimoilta, koska meillä molemmilla oli jo pitkä yrittäjätausta takana, että se niin kuin yrittäjyys itsessään ei ollut meille vierasta, mutta haluttiin sitten vaan niin kuin tukea siihen, just siihen liiketoimintakauppaan ja sitten siihen semmoiseen, niin kuin, että me haluttiin nyt tehdä alusta asti kaikki niin kuin paremmin kuin mitä aikaisemmin ehkä oltiin tehty, mutta sitten toki tällä meidän myyvällä osapuolella, niin hän oli tehnyt sitä ajatustyötä tästä hoitolasta luopumisesta niin pitkään, että sitten hänellä oli jo niin kuin aika hyvin ja hänellä oli kontakteja, mistä hän oli sitten saanut semmoiset hyvät niin kuin liiketoimintakauppapohjat ja vähän lakimiesten kanssa. Ja teillä oli helppo niin kuin lähteä mukaan siihen, tiesitte heti jo, mitä te olette ostamassa. Ja kyllä. Joo. No minkälaisia uhkia te näitte matkan varrella vai näkyykö mitään sellaista? Oliko se pelkkää kultaista tietä eteenpäin? Me yritettiin olla realistisia. Mutta olihan siis, siinä oli monta jännityksen paikkaa, että justiin se, että me ei jatkettu samalla nimellä, että me haluttiin heti aloittaa rakentaa sitä brändiä tietyllä nimellä. Ja sitten myös, että verkkosivut uudistu, nettiajan varaus, että löytääkö ne asiakkaat sitten enää. Kyllä. Ja sitten kuitenkin, kun tulee tälle alueelle,
niin kuin just nimenomaan, että kun ihan uudella nimellä ja uudella brändillä ja toimintatavalla ja ajatuksella avattiin, niin tietysti sitten se jännittää, että kuinka saadaan jalansija siellä. Että kun tämänkin alan toimijoita on kuitenkin monta, niin sitten kuinka asiakkaat ottaa meidät vastaan. No miten ne asiakkaat on ottanut vastaan? No tuntuu siltä, että hyvin. Joo, tulevaisuus näyttää sen suhteen hyvältä. Niin, kyllä. No tuosta yrityskaupasta, niin kuinka paljon teillä niin kuin järki saneli tai tunteet vei? No onneksi meillä on järkeviä läheisiä. Kiitos vanhemmille vaan, että järjen ääntä on onneksi ollut. Ja niin kuin sitten ihan myös kysytty että on, ja pohdittu yhdessä. Ja että on pyritty just siihen myös, että niin kuin mietitään asiaa ennen kuin... Niin kuin ettei vaan suun päin lähdetä. Keulimaan aika helposti. No, mutta kyllä sitä olla joku, joka aina painaa meidät sitten maan pinnalle, että miettikääs nyt uudestaan. Aina tarvitaan sellaisia yrittäjiä, jotka vähän keulii ja heille taustahenkilöt niitä pieniä jarrupainoja, että näin se nyt vaan on kyllä. No miltä se tulevaisuus nyt näyttää? Hyvältä. Paljon meillä on taas ideoita ja ajatuksia ja kaikkea tulossa, mutta sitten taas just se, että no niin, että mitä lähdetään, niin kuin, että haluttaisiin just, että tehdään kunnolla valmiiksi. Että ei kaikkea kerralla, vaan niin kuin yksi asia kerrallaan, niin sitten sitä pitää aina vähän, että mitä nyt seuraavaksi tehdään. No onko tullut mitenkäänlaisia yllätyksiä vastaan? Te tiesitte, mitä te ostatte, mutta että oliko siellä mitään luurankoja kaapissa tai muita yllättäviä juttuja? No ei tässä niin kuin tässä tavallaan liiketoiminnassa, mikä me ostettiin, mutta kyllä tuntuu, että moni asia vastusti niin kuin siis ihan sillä lailla, että uuden maksupäätteen käyttöönotto oli jotenkin tosi haastavaa ja sitten... Sijaintia Googleen näkyviin ja Metan palveluihin. Ja... Että tavallaan niin käytännön asioiden järjestelmä on ollut sitten välillä vähän haastavaa, mutta itse yrityskaupassa ei ollut mitään sellaista. Joo, siinä ei ollut, siinä että enemmän käytännön asioissa on ollut vähän tullut välillä. Että. No mitä jos miettii sitä, että te olette molemmat alun perin miettineet ihan oman yrityksen perustamista ja nyt te ostittekin olemassa olevan liiketoiminnan, niin mitä hyötyä te näitte siinä, että oli tämmöinen liiketoiminta, minkä saatte ostettua? Sen sijaan, että olette perustanut alusta asti ihan itse. No se oli tosi vakiintunut paikka jo, koska tämä vanha liike oli ollut vähän vajaa 16 vuotta ja sitten itse asiassa sitä ennen siinä on vielä ollut kauneushoitola, eli on niin kuin hyvin pitkä tausta sillä paikalla ja sitten puhelinnumero on ollut sieltä ihan alusta asti sama, että jotkut ihmiset vaan soittaa niin kuin sillä, että hän on käynyt siellä ennemminkin niin, että välillä tuntuu, että ne ei edes ennen kuin tulee sisälle, soittaa. Niin sitten on silleen, aah, täällä on erinäköistä. Niin, että tavallaan niin kuin se vakiintunut paikka. Ja sitten toki siinä oli se hyöty, että tilat on todella hyvät. Niin kuin, että meillä on isot hyvät tilat siinä niin kuin isommalle hoitolalle ja useammalle tekijälle. Ja sitten, että kun me saatiin se kaikki irtaimisto siinä liiketoimintakaupassa, niin ollaan... säästetty aika paljon myös siinä kaikissa niin kuin siinä kaluston hankinnassa. Säästynyt aikaa ja rahaa varmaan niin kuin molempia. Niin, kyllä, että on sitten niin kuin pintaremontilla päästy. Joo. No mites, oliko siinä mitään haastavaa, että ostaa liiketoiminnan verrattuna sitten siihen, että olisi perustanut itse oman? En mä kyllä koe, että siinä olisi ollut mitään. Niinpä. Mielestäni siinä on enemmän plussia ehdottomasti, koska siinä on niin paljon kaikkia valmiina. Niin justiin. No lopuksi vielä kysyisin, että minkälaisen vinkin te antaisitte yrityksen ostamista suunnittelevalle ihmiselle? Haluatko sä aloittaa? No mun mielestä kannattaa hyödyntää näitä tämmöisiä ilmaisia palveluita, mitä on. Että esimerkiksi me oltiin tosi tyytyväisiä Intoseinäjoen toimintaan. Tai niin kuin, että helppo varata aika ja sitten, että sieltä saa oikeasti niin kuin hyödyllisiä kunnon vinkkejä ja sitten... Kun tekee tuommoista isoa asiaa, niin ei kaikki edes tuu itsellä mieleen välttämättä, vaikka olisikin sitä yrittäjätaustaa. Että kuitenkin meilläkin, me myös tätä varten perustettiin osakeyhtiö, niin sehän oli meille uusi asia, koska ollaan toiminimellä toimittu aikaisemmin, niin myös siihen niin kuin osakeyhtiön saatiin kultaakin kalliimpia vinkkejä. Ja sitten käytiin uusyrityskeskuksessa ja sitten... No myös pankista saa, kun me ensin mietittiin yrityslainaa, mitä me sitten ei otettukaan, mutta niin kuin, että ihan mun mielestä kannattaa matalalla kynnyksellä hyödyntää kaikkia.
saatavilla olevia. Eli apua on tarjolla, jos vain ymmärtää sitä vähän hakeakin. Niin, kyllä. No mitäs, minkälaisen vinkin sä Mira antaisit? Siis komppaan, että älä jää yksin. Mm. Että ehdottomasti niin paljon apua saa, että kannattaa ottaa kaikki vastaan, mitä voi saada. Hyvä. Suuret kiitokset teille ja menestystä myös tulevaisuuteen. Kiitos.